Tervetuloa Maskun tarjoamaan lehdistötilaisuuteen. Illanottelu on päättynyt Turun Palloseuran 2-1 voittoon. Lopputulos tarkoittaa, että jatkoon meni ja ratkaistaan torstaina Porissa. TPS:n päävalmentaja Jussi Ahokas, onnittelut voitosta. Ja mitkä on mietteet illanottelusta? Kiitos. Sarja jatkuu. Tiukka taistelu. Hyvät YV-maalit. Maalille mentiin paremmin. Torstaista tulee vielä kovempi. Mikä muuttui eilisestä ja mitä korostettiin eilisen tappion jälkeen? No, laukausten määrä ja maalille meneminen. Kiitos Jussi. Sitten Porin Ässien päävalmentaja Karri Kivi. Miten näit illan ottelun? Niin, ratkesi siihen, kun Tepsin pelaa työnsi meidän hyökkää oman maalivahdin päälle ja siitä jäähy. Ja sarja jatkuu torstaina Porissa, että mitä pitää muuttua, että ässät sitten ylihuomenna voittaa? En osaa sanoa. Kiitos Karri. Kiitos. Onko medialla kysymyksiä? Karri, mulla oli vielä kysymys Konstantinin jatkajalta. Nyt kun on taas tällä kerran... Anteeksi, olen ratkenut kyseenalaisen tuomion tämä ottelu, niin ootko sitä mieltä, että... Mä sanoin sen jo, mikä mun näkemys pelistä oli. Mutta tulevaisuudessa, niin ootko sitä mieltä, että näitä tilanteita kuuluisi katsoa videolta esimerkiksi, että vastaavanlaiset tilanteet voidaan välttää jatkossa? Tuomarihan näki sen. Mutta videolta. Kuuluisiko olla vielä ekstra mahdollisuus? No en mä tiedä siihen, se oli aika kova ratkaisu. Kiskari. Ei niitä jokaista jää hyönä voi katsoa. No niin, kiitos. Julistetaan sitten lehdistötilaisuus päättyneeksi.